elokuvan tekeminen on aina monen vuoden prosessi. Ja tämä prosessi mulla alkoi siitä, kun tuottaja Rimpo Saloma otti yhteyttä, että kiinnostaisiko lukea Metsäjätti-romaania, olisiko se mahdollisesti semmoinen kiinnostava aihe, mistä haluaisin käsikirjoittaa, että ohjata elokuvaa. Mutta tätä elokuvaa oli tosi hieno tehdä, että me saatiin tähän hyvä työryhmä. Näyttelijät tekee kauttaaltaan hienoa työtä. Tietenkin Jussi Vatanen etunenässä tekee mielestäni elämänsä roolin. Sitten semmoinen pienenä hyvänä mausteena tähän leffaan oli vielä sitten semmoinen, että me saatiin tähän elokuvaan mukaan Metallica, joka sitten elokuvan katsomalla selviää, että miten se meidän elokuvassa on mukana.